Okei, Riikka, tuu vaan, niin tuo suihkutuoli, niin mä menen suihkuun. Okei. Elikkä mulla on neliraajahalvaus, tetraplegia. Mä oon ollut vuonna 2003 auto-onnettomuudessa. Ja mun C5, viides nikama, kaularangasta on murtunut. Ja se on sitten luudutettu ja leikattu. Ja se on sitten, että mun toiminnallinen taso on, että mun kädet toimii osittain. Että pystyn itse kelaamaan ja pystyn tekemään asioita, mutta sormet ei toimi ja osittain ojentajat ei toimi. Okei. Otetaan sitten toi laukko. Otetaan vajalla. Joka päivä haluan liikkua mahdollisimman paljon, että haluan olla oma toiminen ja haluan olla yhteiskunnassa mukana, että se on mulle tärkeää, että en mä usko, että mä olisin kauhean onnellinen, jos mä olisin vaan paikallaan jossain tököttäisin. Sitten voisin ottaa semmoinen smoothie. Niin mä katson tästä vähän, kun mä ajattelin, että mä voisin töiden jälkeen sitten mennä käymään siellä myös galleriassa. Että mä katson tästä vähän, että pääsis mä sinne ollenkaan, että onko sinne portaita vai täytyykö sinne soittaa etukäteen. Okei, mennään. Yes. Sitten käännetään. Haetat sä sen jarrun päälle? Joo. Okei, Nella, tätä. Tule. Nella! Tule. Istu siihen. Kyllä on kiva ilma. Niin. Mun työpaikalla taas, niin siellä on ihan viimeisen päälle ajateltu kaikki, että mä oon siellä ei tarvitse avustajan olla koko aika läsnä, koska mä pääsen siellä ihan joka paikkaan tavallaan, että on, että kaikki ovet on ilman kynnyksiä ja vessoissa on kaikissa kahvat ja on tilaa kummallekin puolelle mennä pönttöön. Se kynnys lähteä ja tehdä ja yrittää tehdä itse on pienempi, eikä aina ajatellaan, että mun tarvii olla joku kävelevä siinä, että se voi sitten käydä avaamassa tai hakemassa tai että on isoja asioita, on helppoa. Vaikka vähän väsyttääkin, niin voi silti mennä. Hyvä. Mä oon vertaiskuntouttaja. Täällä on sisällä me vertaiskuntoutetaan niitä meidän asiakkaita. Vedetään vertaiskuntoutusryhmiä ja tavataan sitten niitä henkilöitä. Mä harrastan pyörätuoliragbia. Suurin osa mun elämästä liittyy jotenkin mun harrastuksiin, että se on mulle yksi isoimmista asioista. Toiset sormet. Tärkeintä on se, että ollaan yhdessä ja tehdään yhdessä. Mä oon aina ollut ihminen, joka haluaa tehdä laumassa. Siin. Okka. Okei. Okay. Rengaskin. Joo. Okei. Okay. Hyvä. Sitten harrastan mun koirien kanssa para-agilityä ja myös osittain rallitokoa.
Eli koirien kanssa tykkään tehdä eläinten kanssa paljon, että se tulee varmasti olemaan aina yksi harrastus, mikä ei jää missään vaiheessa.